Suoritamme arvonnan ja arvotaan 5 palkintoa, jotka olivat voittoina Mediextran sairaanhoitajapäivien kilpailussa. Naantalin kylpylän pääpalkinnon voittaa Leena Kinnunen. Seuraavan palkinnon, joka on Trendilehden vuosikerta, voittaa Marjut Huovinen. Kolmannen palkinnon, joka on terveystuotepalkinto, voittaa Terhi Ikonen. Neljännen tuotepaketin, joka on myös terveystuotteita, voittaa Mika Mustajärvi. Ja viidennen palkinnon, joka on Seuralehden vuosikerta, voittaa Tiina Marttiin. Kiitämme kaikkia arvontaan osallistuneita ja tervetuloa uudelleen ensi vuonna sairaanhoitajapäiville osastollemme.